jossain vaiheessa meikäläisen rock'n'roll-elämää. Mua rupesi toi rouskuttelu kiinnostaa siihen malliin, että itse asiassa mä oon tässä 1,5 vuotta jo ollut ihan vegaani ruokavaliolla. Eli kaikki, mitä mä duunaan himassa tai mitä mä syön, niin se on tuoretta ja se on kasvipohjasta. Rokkarin terveysteeseistä yksi tärkeimpiä juttuja on se, että sulla on sopivat ravintolisät hallussa. Ei noista vihanniksista kuitenkaan ihan kaikkea tuu. Eli perusjuttu, jonka kaikki vegaanit tietää, B12-vitamiini on sellainen, jota tarvii syödä päivittäin. Semmoinen juttu, joka sitten taas erottaa kalifornialaisen vegaanin ja sitten meikäläisen, on se, että täällä on snadisti vähemmän sitä auringonvaloa. Eli D-vitamiini on sitten semmoinen, joka pitää vetää lisänä. Mä vedän ympäri vuoden, toisaalta sitten taas talvella se on aika suositeltavaa kelle tahansa meille muille täällä hämärässä vaeltaville. Yksi klassikko lisä, mitä ilman ei oikeasti voi edes rokkirundeja suorittaa, on sitten maitohappobakteerit. Vaikka mä oon vegaani, mä syön säännöllisesti maitohappobakteereita. Ei koskaan tiedä, mitä tulee eteen, ja sitten olla parempi shapeissa ja valmistautunut siihen sillä lailla. Se on aika easy.